Oikein hyvä, ihana tämä YouTube-kanava, kyllä. Minun kuuluu aika hyvä kuulu. Nyt aika live. Kyllä. Kello on 30 ei 41 kello, vielä se on tunti aika ennen syötiin. Kyllä. Tämmöinen päivä. Sitten laittakaa minulle ihana tämä kommenttikenttä. Teille äsken ottaa kaikenlaisia tämä kommentti laitetaan minulle. Tämä kysymys tämä kysymysboksia. Siellä on tämä TikTokissa, YouTube-kanavassa löytyy, Instagramissa ja sitten tämä Facebookissa. Kaikenlaisia laitetaan sen julkisuudessa. Kommentoi tämä sitten alapuolelle sen paniketta. Teille äsken kyllä. No niin. Huomenna illalla te sitten ihana tanssivideo. Huomenna illalla julkistaa sitten YouTube huomenna illalla. Tämä ihana tanssivideo huomenna illalla. Kello on 18.15. Vartti 7. Huomenna tehdään tämä YouTube-kanavalta samalla huomenna illalla. No ei, mutta erikoista ja oikein ihana oikein ihana aamupäivää. Moi moi!